Hei, anteeksi, nuori pari. Voisinko mä kysyä, että mikä teidän lempi TV-sarja on? No mulla on Mad Men. Joo, mulla on Breaking Bad, vikakausi menossa. Breaking Badhan loppuu sillä lailla, että Walter White... Mitä helvettiä? Hei, varas! Ja Mad Men loppuu sillä lailla, että John... Anu Hälvä on ihana. Joo, Esko Salminen, mikä mies. Anteeksi, Jarun vanhukset, puhutteko kenties Blondi tuli talon sarjasta? Kyllä, Tyyne on alkanut juuri katsoa sitä nyt, kun tulee ne uusinnat. No Tyyne, siinä viimeisessä jaksossa tämä kyseinen Blondi, joka tulee siihen taloon, niin hänelle hän käy sillä tavalla, että hän... Juridisestihan tämä on hankala tapaus, koska hän ei varsinaisesti riko mitään lakia tällä toiminnallaan. Juridisesti meitä helpottaisi huomattavasti, jos hän juonipaljastuksen lisäksi tai sijaan paljastaisi esimerkiksi sukupuolielimensä, mikä tietysti olisi muilla tavoin kovin ikävää ja problemaattista. Valmisteilla onkin nyt lakiesitys, jossa yritetään määritellä, kuinka vanhojen TV-sarjojen tai elokuvien spoilaaminen on rikos ja mikä taas vaan huonoa käytöstä. Game of Thrones, törkeä spoilaaminen. Samaa mieltä, 4-6 kuukautta ehdollista. Jep. Hill Street Blues. No 30 vuotta vanha sarja, lievä spoilaaminen. Sakkorangaistus. Hyvä. Sinkkuelämään. Ensimmäisen asteen spoilaus. Kuoleman rangaistus. Vai olisiko minun syytä jäävätä tässä asiassa itseni? Olen sarjan fani. Ja se spoilattiin minulta aikoina. Voi ei. Se on kauheata. Niin se, että kenet Kääri valitsee. Niin. Jaksoin loppuun asti uskoa, että hän valitsisi Aidani. Anteeksi. No mitäs 4-6 kuukautta ehdotonta? Se käy. Jos pitäisi valita, niin kuka te olisitte niistä? Miranda. Samat. Sama. Sitten seuraavaksi Metsolat.